oon makkaran passatari, en tiedä. Pitää mennä. Jää pahaa. Video käy. Etsintä käynnissä. Voisin sanoa, että kylmenee. Menevät ihan väärään suuntaan. Etsintä kohdella tuolla toisessa suunnassa. Laiturista noin 50 metriä etelä. Meillä on 5 mailia matka ja 6-7 nopeus, no 3 varttia. Sillä ei tätä kästää vielä. Voi aina käymään tuolla.